Oh no, it's wasps. Noin se siitä. Okei, lisää vaan, antaa tulla. Yeah, die fucking wasps. Ei, kato, niistä saa jotain. Niistä saa potioneitakin. No ei osuus nyt niihin. Mä tapoin ne kaikki jo. Au, perkele, löit muas. Ai! Hei, mikäs tuossa on? Kultaa. No ei paljon, mut... Yeah! Pistäis muuten ihan vaan varmuuden vuoksi. Missä se on? Mä haluan tuon tuonne. Varmuuden vuoksi, jos tulee liian semmonen tilanne, että... Next round. Yeah! Hobbs. Viimeinkin mä pääsin kostaan noille persereijille se, mitä ne teki mulle viimeksi. Jumalauta! No! Ei! Mä haluan noin loitsivat tyypit pois ensin. No, lyö! Noi. Loitsijat ensin pois pelistä, koska ne on kaikkein ärsyttävimmät näistä. Ja ne kuolee helposti. Yeah! Ai, siellä on vielä yksi hengissä. Noin, käydään tappaan sut. Noin. Tää menee ihan hyvin. Okei. Au! Okei, nyt täytyy juosta. Noin. Noni, kuolkaas pois tieltä vaan, hobbit, perkele. Nohohoi. Yeah! That's another 500 gold! 600 gold earned so far, and there's another 1000 up for grabs in the next round! Okei, seuraavaan erään vaan, mitä täällä turhia jäädään nössöilee? Yeah, next round! Mikäs tää? Whisper! That bitch! I don't know about you, Whisper, but I'm surely going to fucking show you how it's done. Okay. No. Okay. No. Perkele.
Lisää palveriinei vaan. Oikeesti nää on älyttömän helppoja. Mä en tiedä, onks tää mun ase vaan niin tehokas sit vai mikä tässä on tää. Niinku et näillä ei oo mitään chanssiäkään mua vastaan. Okei, annetaan palveriinille selkää. Varsinkin tälle isolle. Noni. Noni, kuoles nyt sääkin siitä. Sitten käydään murhaan nää loput. Noin. Sä oot tappanut yhtään vielä, Whisper. Niin. Noin, kulutaan vähän potioneitakin. Noin, annetaan selkää vaan. Noin. On, kuole sinäkin nyt siitä. Noin, kuole, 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 kuole. Hei hei, tuolla on tommonen. Mä haluan ton. Yes. Okei. Okay. Joo, seuraava erä vaan. Yeah. Hyvä minä. Yeah, the undead. Like it really even mattered to me. Epäkuolleita kuin mitä tahansa onkaan. Jaa, nää heittopusseja. Väisty nyt, Whisperi. Ihan oikeesti. Mä tapan näitä yhdellä iskulla, ei mitään. Ei oo totta, ne on niin helppoja, että... Au, vittu, ne lyö lujaa. Oho, se ei kuollu. Noin. Pistäs toi... Toi päälle kuitenkin. Au. Noin. Lisää vaan. Ei mitään väliä. Antaa tulla vaan niin paljon epäkuolleita kuin ikinä. Au. Saatte lähtemään. Jää! Yeah. Oli lisää vaan. No niin, mene nyt, Whisperi, siitä mäkee. On mun tapponi. Oi. Vielä on yksi tyyppi nirhaamatta. Et sinä tapa sitä, kun minä tapan sen. Sä et oo tappanut yhtään vielä. Looseri. Looseri. Yeah.
Sure, let's do it. Okay. When that competition's hiding up, we've already lost three heroes. Now it's time to make our surviving combatants even more nervous. Okay, katsotaan mitä ne nyt saa heitettyä tähän peliin. The Bandits of the Black Hand Gang. Yeah. Ei varmasti ole kovin paho.